Ja heti perään joudun tekemään tämmöisen anteeksi pyyntövideon virheestäni. Ee, se väite, että myös Kimpissä pystyy tekemään tämän stacking-homman, ei pitänyt paikkaansa ainakaan minunkin osaamisella. Eli se oli virheellinen väite ja sen tässä nyt haluan julkituoda. Mutta, mutta erehyksiä sattuu. Se on, kun ihminen on piirehtiväinen. Mutta pahoittelut tästä irheistä ja ei muuta kuin show must go on. Nähdään myöhemmin. Terve.